Mitä mieltä olet nykyisestä asumispolitiikasta? Asumispolitiikassahan on nykyisellä vallalla oikeastaan jo järjettömyyksiin paisunut keskittämisvimma. Ja se ei kyllä sovi minun mielestä ollenkaan tänne Suomen maahan. Et Suomi on iso maa ja se on hyvä pitää asuttuna kauttaaltaan. Ja en kerta kaikkiaan ymmärrä kauheita keskittämisvimmaa. Tietysti kun saadaan ihmiset pienelle alueelle ja tiiviisti, niin silloin nyt markkinavoimat pystyy ehkä viemään ja ohjailemaan paljon paremmin. Tiedätkö se sitten siinä takana, mutta onhan se itse asiassa ollut lehdissä ja tutkimuksissa jo aikaisemmin, että käytännössä verovaroistakin niin se taajamassa asuva kuluttaa enemmän yhteiskunnan varoja kuin se maaseudulla asuva. Niin tähänkin nähden niin ei sitä kyllä pysty oikeastaan sillä tehokkuudella eikä rahallakaan perustelemaan.